Maanparannuskuidun mukana saadaan eloperäistä ainesta pellolle. Ja se vähentää erosioriskiä ja sitten toisaalta taas parantaa kasvukuntoa. Eloperäinen aines parantaa maan mikroobien ja lierojen olosuhteita ja sitten se myös lisää mikroobien aktiivisuutta. Kuitu sopii kaikille maalajeille, mutta turvemaille sitä ei kannata laittaa. Ja paras teho siitä saadaan laittamalla sitä karkeille kivennäismaille, joissa eloperäisen aineksen määrä on alhainen. Haluan kokeilla erinäisiä vaihtoehtoja kasvukunnon parantamiseen ja kuitu vaikutti hyvältä vaihtoehdolta maanparannusaineena ja myös vesien suojelu on tärkeä asia viljelijälle. Kuidulla parannetaan maan kasvukuntoa, rakennetta parempien satojen toivossa ja viljelyvarmuuden toivossa. Hyvin vaihtelevia keliolosuhteita ollut, niin kuitu parantaa maan vesitaloutta, läpäisee paremmin vettä ja sitoo kuivina aikoina kosteutta maahan. Kuitua levitetään tavallisesti 20-50 tonnia hehtaarille. Ja kuidun levityskustannukset ovat 200-700 euroa hehtaaria kohti riippuen kuljetusmatkan pituudesta. Kuitua voi levittää tavallisella kuivalannan levityskalustolla. Maanparannuskuitua saadaan tuolta metsäteollisuuden sivuvirroista valmistettua. Sieltä saadaan kuitulietettä, jota voidaan kalkkistapiloida tai sitten kompostoida ja siitä saadaan tätä maanparannuskuitua. Kuitu parantaa maan rakennetta ja siitä seuraa se, että vesistöihin kulkeutuu vähemmän ravinteita ja maa-aineista ja vesistöt pysyvät paremmassa kunnossa. Maan kasvukunnosta on tärkeää pitää huolta, että ravinteet kulkeutuvat viljelykasveihin ja kasvit saavat siitä täyden hyödyn. Maan parannusaineiden hyöty viljelykasvien kasvun lisäksi on vesien suojelu, että ravinteet saadaan oikeaan paikkaan.